Ranu on ollut jo aikaisemmin tällä kanavalla Ilari Proon tiukassa reenissä kokeilemassa ja opettelemassa erilaisia jalkapallotemppuja, mutta tällä kertaa on luvassa jotain aivan erilaista, mitä tällä kanavalla ei olla ikinä ennen nähty, nimittäin Ranu alkaa pelaamaan EA FC 24. No mutta sieltähän se Pranu jo saapuukin, mutta hetkonen, mikä toi pallo on sun kädessä? Toi on ihan väärä, ei toi kuulu tähän lajiin. Vieppä se pois ja hae oikea pallo tilalle. Okei, josko nyt sitten paremmalla menestyksellä ei oo todellista. Mikä pallo toi nyt on olevinaan? Ei me vaan jakeluun tälle kaverille. Toi on väärä pallo taas. Jenkeissä tätä ainakin sanotaan jalkapalloksi. Joo, no ei nyt siltikään kelpaa toi. Voihan touchdown! Tervetuloa kaikille EAFC24 pariin, mekäläinen on Pranu ja tänään me aloitetaan meidän sarja Noobista Pro-pelaajaksi. Mulla on äärimmäisen kova tiimi takana. Ilari Pro on reenannut mua tekeen kikkoja. Snipuks on mun henkilökohtainen henkinen mentori, semmonen sensei. Jos jotain tulee, niin mä käänny sen puoleen tän pelin suhteen. Musta on tullu urheilu hullu. No niin, nyt te on ladattukin noin kaikki setit. Ja mitä täällä tapahtuu ensimmäisenä? Siis FC Pataatti Ranu. Joku alkoi juttelee. Ai, ollaan ensimmäisen kiperän kysymyksen äärellä. Eli starter pack. Halutaanko? Siis veri vetää kyllä Espanjaan niin vahvasti, että me otetaan kyllä se tosta noin ja sit jännitetään, mitä meille tulee. Okei, saman tien lähtee pakat avautuu ilmeisesti. Okei, me saadaan ensimmäinen pelaaja. Mille? Oi, kattokaa! 7-9-80 Joan Jordani tulee meille heti kättelyssä. Tervetuloa tiimiin. Come on! Pitääkö laittaa heti Snipuksille viestiä, että oi, kato mitä mä sain. Seuraava pakka täältä. Anteeksi, seuraava pelaaja. Ei! Mitä? Skippasinko mä ne kaikki? Voi ei, mä olisin halunnut katsoa ne. No vähän lähdin ehkä nyt speedrunaan, mutta katsotaan mitä meiltä täältä löytyy. Meillä on täällä, on useampi espanjalainen. Ratingis pamahti 67, meillä on täällä maalissa Grobelny 61 kokonaisuus. Toi lähtee kyllä aika nopeasti kyllä tosta menemään. Mut sit mikäs tää on, kun tää on tämmönen sininen vehkuli. Kovimpina kavereina, jotka ei lähde ainakaan saman tien vaihtoon, on täällä keskuspuolustajana espanjalainen ukkeli. No itseasiassa kaikki espanjalaisia nää hyvät. Ari Deini, sieltä löytyy just tää Joan Jordani. Ja me saatiin tänne hyökkääjäksi Nahikari, jota ei missään nimessä pidä sekoittaa Oulun Nallikariin. Sitten on outfitin valintaa. Mä otan tän tanskalaisen, ilmeisesti toi on tanskalaisen joukkueen paidan kotio. Otetaan Paris SG sitten vieraisiin. Toi on ihan hyvä setti. Musta tuntuu, että Bataattirannu FC menee tällä joutsenella. Se on mun mielestä tosi hyvä logo. Täällä on nää Evolutionit. Nää on tosi kova juttu. Laitetaan tänne saman tien meidän Joan Jordani. Tosta noin. Onneksi olkoon. Pääsit harvojen valittujen joukkoon sinne kehittymään. Mut käydäänpä avaamassa toi meidän Founder-paketti, kunhan vaan löytäisi, mikä ne on sen jemmannu. Siinä se on. Otetaanpa lootit talteen. Kiitos kovasti. Annan ne nyt äkkiä, kiire, tänne äkkiä. Noni. Tätähän nyt ei tuu mitään sen spessumpaa kuin tämmöstä Founder-vaatetta. Tehän täältä heti semmonen temppu, että otetaan täältä toi Founder-padke tonne meidän kuvaksi. Ja sitten näihin noi Founderin vaatteet käyttöön. Ja sitten laitetaan myyntiin. Nämä vähän tein pikku mokan tossa kieltämättä, kun mä otin tohon toiseen settiin tän pronssipaidan, kun mä olisin voinut ottaa helposti joku kultasen kanssa. Tälleen saadaan hyvin rahaa, saatais vaikka 485 kolikkoa, mutta voitais eka tsekata, että mikä hintaan tää menis. Eli tästä saa ainakin helpon tonnin heti. Laitetaan se vaikka tonnilla tonne noin. Sitten toi on hyvä tapa saada massia ainakin alussa. Mulla on semmonen ajatus, että ennen kuin mulla on reitin 80, niin mä en meto joku 82 noihin rivalseihin. Ihan vaan, että mulla on paremmat chanssit. Sitten mä otin tänne strikeriksi ton Martinezin. Mä tarvin niinku voimaa tonne strikeri päätyyn, että saadaan tehtyä maaleja. Mennään suoraan hei SPC:hen. Tännehän me nyt pystytään tekemään aika paljonkin itse asiassa täällä hommia. Pystytäänkö me peräti tää koko Foundation 1 pelaan täältä läpitte? Ilmeisesti joo, käydään vaihtaa joku bronssinen strikeri, saadaan sieltä sitten lisää vähän bronssipakettia. Heitetään täältä rating low to high ja katsotaan minkä se ottaa nyt tonne. No niin, sit me saadaan näin tehtyä meidän ensimmäinen, voi ei, minkä niminen heppu tää on. Majenda lähtee siitä nyt menee noin. Me tehtiin meidän ensimmäinen squad building jutska. Sinne se lähtee, kattokaas vaan. Tää on ihan hyvä tapa aloittaa täältä, totta kai nää pitää ja kannattaa tehdä tässä alkuunsa. Ja sitten me saadaan tuota pronssipaketti auki. Ja muutenkin tuo kaupassahan on ihan järkyä. Mulla nyt ei ole siihen rahaa, mutta tehdä tuota pronssipaketti farmausta joka päivä. Mä en ole varma, mitenkä se rajoitus menee.
Sieltä me saatiin lisää pronssipelaajia hyvin. Ja nyt tehdään vaan uutta perään. Täältä näin heitetään tosta rating low to high ja katsotaan mitä sieltä löytyy tosta noin. Kiitos paljon kovasti ja voi ei, te lähdette nyt tällä kertaa pois, ei millään pahalla. Mutta siitä ne lähtee ja me saadaan jälleen kerran uusi pakka täältä. Näillähän nyt ei sinänsä mitään tee, olisi hyvä jos täältä tulisi vaikka kolikoita, joku 100 kolikkoa olisi varmaan kunnon jackpotti. Joku saksalainen heppu sieltä tuli meille ja tommoset setit ei saatu valitettavasti kolikoita. Mutta eiks näitä ole ihan hyvä kerällä näitä pronssijäbiikin tänne? Mitäs ihmettä tää tuli? Siis mikä paketti tää on? Tuliks tää paketti paketista? Ei mitään hajua. Avataan. Se on niinku, mä oon simpelimies. Jos mä saan ilmaisen paketin avattavaksi, niin mä niinku revin sen heti. Heti rikki, poikki ja halki ja pino. Tää on nyt kolmas porukka, joka tosta lähtee. Siinä oli jotain uusia heppuja, joita just saatiin noista paketeista. Ja tän jälkeen, no avataan nyt tää paketti ja sitten on vielä toi viimeinen. Ja sit me taidetaan saada jopa hopeinen paketti avattavaksi. Mä en ihan tismalleen tiedä, miten mä tuun saamaan niinku mun ratingin johonkin 80, mutta eiköhän sekin ratkee tässä näin jossain kohti. Sitten viimeinen 4 jäbyliä tai mimulia tuolta lähtee nyt sitten mun jengistä pois ja saadaan tää tehtyä. Tää on tosi hauska kyllä, kun täällä on kaikkea tällaista, ei oo pelkkää pelaamista. Ja mä varmaan noita skuodeja alan pelaa muutenkin ekaksi ja sit yritän saada vähän objektiivei tehtyä. Ehkä siinä on niinku semmonen strategia, miten mä lähden kasvattamaan tota mun reittinkin. Ja noin, nyt me saatiin silverpäkki täältä näin ja eka foundations myös tehtyä. Kiitos paljon, setti valmis. Ja mitä sitten tulee? Ei, mihinkä se meni se meidän paketti? Siinä on myös Killa FC:n setti, niinku ihan hullua, että ne on saanut tänne itteensä. Mennään katsoa, mihinkä se meni se mun hopeinen paketti. Mä haluan mun hopeisen paketin heti. Noni, hopeinen paketti auki ja sit avataan vielä toi vähän spessumpi paketti tuolta. Okei, noni, saatiin hopeita kavereita ja ehkä noista jopa jokunen pääsee mun tiimiin, kun mä lähden jotain squadeja pelailee. Sit jännitetään, mitä me saadaan meidän kahden pelaajan paketista, josta ainakin toinen on kultainen. Mä uskon, että molemmat on kultaisia. Sieltä tulee brasilialainen tyyppi, joka olisi ehkä kannattanut muuten valita maaksi, jolla aloittaa. Ja me saadaan joku kunnon rare-pelaaja täältä. 79 Matheus Rice. Ja okei, okay, kiitos paljon. Kuka on se toinen? Mikä on se toinen? 79 ja eikä. No nyt kävi vähän huono tuuri. Tosta olisi voinut kyllä tulla 2 kultaista, no, mutta hei, tosi huippu juttu. Saatiin meille ehdottomasti uusi pelaaja meidän kokoonpanoon. Kun mulla olisi vaan rahaa tähän pronssipakettiin, niin mä avaisin tän ja sitten mä niinku myisin jollain tonnilla varmaan niitä pelaajia yhteensä. Sitten mä saisin taas uuden ja sitä rataa. Mihin mun kannattaa nyt keskittyä on momentsit. Kerää täällä vähän tähtiä, täällä on kuitenkin ihan hurja hyviä rewardeja tarjolla. Ja sitten Squad Battles, täällähän on kans ihan superhyviä rewardeja. Sitten tietenkin objektiivet, näitähän riittää. Paljonko näitä on? Mä en ois ihan varma, onks 40? Joo, 40, niin täältä nyt saa ihan sekopäisiä palkintoja, jos vaan tässä pystyy etenemään. Mä aloitin tässä momentit, mun ei tarvi muuta kuin tehdä 10 syöttöä tässä johonkin minuuttiin. Jahuu, me saatiin tehtyä 10 syöttöä. Oi, ottakaa siitä noin, kiitos paljon. Me saatiin sieltä 1 tähti, 16 tähteä tarvis saada, että mä saan semmosen paketin, jonka mä oikeesti haluan. Nyt ollaan hetken aikaa pelattu täällä momentseja, enää uupuu vaan 1 maali ja sit mulla on mun mielestä tarpeeksi aika hyvään pakettiin tommosia tähtiä ja noin. Oliko se siinä? Nyt mulla on 16 tähteä itselläni. Ja katsotaan, oliko se nyt 16 tähteä vai 18 tähteä vai paljonko niitä tähtiä piti olla, että mä saan paketin auki, jonka mä halusinkin. 16, no niin. Sitten lähdetään availemaan. 16 tähteä käytetään tonne, mitä meille tulee. Nyt pitäisi tulla varmaan paras pelaaja, mikä meillä on. Voisi veikata Chelseaista joku. Mikä sieltä tulee? Okei, nyt on rare jampa. James, 84. Let's go. Ei ollut todellakaan turha pelaaja. Pelata noita momentseja. Toihan nostaa jo ihan hulluna mun reitingin. Ja katsotaan mitä muuta sieltä löytyy. No niin, 7-7. Me saatiin meidän jengi näyttää nyt tältä. Toki siis toi Martinez tuolla strikerina ei oo meillä kauhean pitkään enää. Mä päivätäisin tästä yhden squad battlen semipro-tasolla. Se on varmaan ihan ok mulle tässä alkuunsa. Täältä saadaan ensimmäinen vaarallinen paikka ja ohohoho. Mulla on semmonen kunnianhimoinen tavoite, että kerta viikkoon nyt tulisi ainakin Fifasta jotain settiä. Mä en oo ihan varma, mitä me tästä Fifasta tehdään, kuinka paljon, mutta säännöllisesti tulis. Noin puhallettiin meidän ensimmäinen matsi ohitte katkipoikkipinoon. Saatiin sieltä 568 kolikkoa, niin et niitä saa tästä näin. Mähän voin ostaa tolla itse asiassa jonkun ihan bangeri maalivahdin ja sieltä pisteitä tuli meille hyvä määrä. No mä otan tän 7-8 moken tolla 400. Voi olla tyhmä homma.
mutta kokeillaan. Noin me päästään eroon sitä meidän pronssisesta maalivahdista. No niin, puolalainen ukkeli, sinä lähdet nyt pois, täältä tulee Rajan sun tilalle ja meillä on 74 reitingi tällä hetkellä. Vähän kun tossa pelailtiin, saatiin myös täältä Objective Season Progressi eteenpäin, saadaan siitä lainalle jompikumpi näistä. Otetaan nyt tästä toi Rodmani, sille ei niinkään mun mielestä väliä, koska ne on kuitenkin lainapelaajia. Mä oon aina vähän inhonnut tuota lainapelaajasysteemiä, jotenkin kun ne on vaan hetki aikaa, ja sit mä alan jo niinku kiintyä niihin ja sit ne lähteekin ja mä oon silleen no. Mut sit me saadaan täältä Premium Gold Packi. Katsotaanpa. Ei. Ai siihen tarvitsi 200 expaa. No ihan pakko mun hommata vielä 200 expaa. Ihan ensiksi me nimetään meidän joukkue uusiksi. Nyt tämän FC Pataattiranu on nyt virallisesti tullut pelikentille. Tervetuloa FC Pataattiranu. Olen äärimmäisen iloinen tosta nimestä. Okei, hyvä. Nyt se on tyytyväinen ja me saatiin expat. Paitsi että mä olin saanut sitä jostain muualtakin. 2100 expaa nyt kasassa. Se meinaa sitä, että otetaan level 2 revardi tosta noin. Ja katsotaan, mitä täältä tulee. Tuleeko pelaajia? Meillä on massiakin itse asiassa jo sen verran, että voisi alkaa tekemään sitä pronssipaketti-treidausta, jos se on järkevää. Hei, katsotaan, mitä kaikkea meillä täällä on. Pronssipakka tuli tuolta jostain objektivien täyttämisestä. Islantilainen heppu tulee täältä näin. Oi, jos kipataan, ketään ei kiinnosta. Kiitos paljon. Ja sit me katsotaan Premium Gold Pack, mitä täältä tulee. Please, joku uusi hyvä pelaaja mulle. Mikä ihme, tää tulee strikeri? Mä en oikein kaipaa strikeri, ellei se on joku ihan bangeri. Okei, nyt mennään korkealle ja kauas. Tasan 80 kelpaa ehdottomasti. Te pääsee heti hei pelaamaankin. Toi edesauttaa mun tavoitteita saada vähän parempaa jengiä, mitä muuta täältä tuli. 80, 79, 76, 75. Ja tuli just sitten parempi mohke, kun mä menin ostamaan sen. Voi himputti sentään. No on tää, minkä mä ostin, onneksi vähän parempi kokonaisuudeltansa, mutta okei, siinä on nyt jengi, jolla me lähdetään liikenteeseen. Tai tällä jengillä me lopetellaan nyt tää video, nää strikerit kummakin on lainapelaajia. Et muuten mulla on siellä 80 ja 78 tyypit. Mutta hei, siinä oli ensimmäinen jakso nyt EAFC24. Ja teen ehdottomasti lisää tästä videoita, jos te haluatte vaan nähdä tätä, muuten mä pelailen tätä sitten itekseni. Kiitos paljon, kun katsoit tämän jakson, nähdään ensi kerralla, se on, moi moi.